Никен пайчимей дүнимезет харей туксет пьеттих Петроскоен кургуанал. Харей туксих ühtyy школа и гехисту брихуа. Jo perinteiseksi yltäneeseen tapahtumaan, joka pidettiin kuudetta kertaa, osallistui noin 100 nuorta, joiden ikähaitari oli 16-18. Kouluikäisten keväiset harjoitukset omistettiin neuvostojoukkojen pois vetämisellä Afganistanista, josta on kulunut 30 vuotta, sekä legendaarisen asesuunnittelija Mihail Kalashnikovin 100-vuotispäivälle. Pikamarssin järjestämiseen ja toteuttamiseen osallistuivat Aleksandr Nevskille nimetty Karjalan kadettikoulu ja Venäjän kansalliskaartin hallinto Karjalan tasavallassa sekä muut liittovaltion ja tasavallan toimeenpanovallan elimet, yhteiskunta- ja veteraanijärjestöt. Niin paikka kuin sääolosuhteet loivat hyviä edellytyksiä harjoituksille. Juhlallisissa avajaisissa järjestäjät ja kunniavieraat tervehtivät lämpimästi kaikkia osallistujia ja toivoivat heille sitkeyttä, kärsivällisyyttä ja menestyksellistä suoriutumista kaikista lukuisista tehtävistä ja haasteista, joita vaikeat maastot ovat tarjonneet nuorille. Venäjän kansalliskaartin nopean toiminnan erikoisjoukkojen upseerien johdolla harjoitusten osallistujat taittoivat 5 kilometrin pikamarssin erilaisina esteineen. He joutuivat ylittämään joen, kiipeämään mäkeen, ryömimään vatsallaan ja juoksemaan kaasunaamarit päässään, tekemään punnerusta ja leuan vetoa. Tämän lisäksi nuorten piti täyttää erikoisjoukkojen kouluttajien komentoja ja käskyjä. Pikamarssin lopussa ilman pientäkään taukoa koululaisten piti suorittaa vielä yhden kokeen eli ilmakiväärillä ampumisen. Erikoisjoukkojen työntekijät sekä Bratiska-klubin kasvatit esittävät yleisölle erilaisia erikoistaitojaan ja kykyjään. Harjoitusten osanottajat ja katsojat saivat mahdollisuuden tutustua erikoisjoukkojen uuteen aseistukseen ja tekniikkaan sekä nauttia kuumaa sotilaspuuroa ja teetä kenttäkeittiöstä.